Meillä on hieno teltti. Hieno. Mikäpäs tässä on tullut sinne? Mennäänkö? Jos sun pitäisi muutamalla sanalla itsesi määritellä, niin miten itsesi itse määrittelisit? Määrittelit kertaalleen mulle, että nainen, joka tulee metsästä. Mutta joku sellainen yleiskäsite, jos sellaista ei ole, niin ei tarvitse olla, mutta olisi vaan mielenkiintoista. No lehmät kyllä ovat määrittäneet minua aika paljon. Eli kun niistä ei ollut päässyt eroonkin, niin niistä on, silloin taideakatemian koulun aikaan, kyllä sain paljon pilkkaa ja nauroa niistä, että tein lehmiä. Ja yksi kuvanveistäjä sanoi jopa, että minusta ei tule kuvanveistäjä, jos minä jatkan tällä lehmälinjalla, mutta sitten myöhemmin perun puheensa. Mutta että siis kun niistä ei ole päässyt eroonkaan, niin lehmät ovat määrittäneet minua. Ja minä olen niiden kautta kyllä käsitellyt koko maapallon. Eli kun näen lehmiä laitumella, niin tiedän kyllä, minkälainen kansa siellä asuu. Ja muista luojaasi nuoruudessasi ennen kuin pahat päivät tulevat ja joutuvat ne vuodet, joista olet sanova. Nämä eivät minua miellytä. Ennen kuin pimenee aurinko, päivänvalo, kuu ja tähdet. Kysi niin kävi, että sie veit ja mie vikisi. Saitteko? What?